Tervetuloa uuden videopariin. Mun nimi on Kenny ja mä kävin tuossa aamulla hakee muutamat pultit. Tänään muutama 200 pulttia ja 200 aluslevyä. Eli Chaser konehuoneen puolelle tulee tämmöset aluslevyt ja pultit sinne vakiopulttien tilalle, niin saadaan vähän siistittyä sitten niiltäkin osin. Tänään on perjantai ja meillä on tänään lisäpainoleuanvedot vuorossa. Meillä on 4x4 ja mulla on 35 kiloa. Katsotaan miten luonnistuu. Paljon sulla miksu? Kyllä. Yeah. Siinä on meillä vahti, että varmasti tulee tehtyä oikea määrä toistoja. Sitten mä voin miksu leikkaa tietysti niitä 10 putkea. Tietysti tuli 12 toistoa. Joo, eli sitten olisi vielä viimeinen setti ja neljä pitäisi saada. Mä kokeilen nyt maksimia, että paljon lähtisi noin toistoja 35 kiloa. Kevät lähestyy ja jos olet uutta kiesiinvailla ja japskiauto on mielessä, niin ota yhteyttä. Täällä on vähän kaiken näköistä. Täällä on hipikuutio. Katsotaan vähän lähemmin. Kauttaaltaan päivitetty kaikki vehkeet ja vermeet. Vaimennettu ihan kattoa myöten ja joka puolelta. On kuule bassoa takana ja vahvistimia ja siellä on joku prosessori ja kaiken näköistä. Löytyy manuaali Altezaa Beamsin koneella ja ahdettu yksi itseltä verossa, manuaali ja ratavalmis typärä sivikki. Skylläkin odottelee uutta ostajaa, hintaa laskettiin tässä, niin siinä on kyllä mun mielestä aika edukas peli, jos katsoo kokonaisuutta. Joka lähtöä löytyy kyllä vaihtoehtoja. Nyt on uusi päivä ja tuli tänne autotalli puolelle ja mä ajattelin, että nyt mä vaihtelen niitä pultteja ja laitan ne aluslevyt tosiaan sinne ja katsotaan minkälaista tulee. Kaikki mitä tosta nyt pystyy päivittämään, niin päivitän siistimmäksi. Tänne on päivitetty, sitten tänne eteen, noin. Sitten tänne taakse nämä kaikki kiinnityskohat. Myöhemmin kun saa lokarit paikalle, niin kaikki kiinnityspultit siitä ja ajovalojen kiinnitykset ja näin edespäin. Siinä olisi niin kuin muutamat pultit nyt vaihdettu. Mutta ei nyt tällä hetkellä sitten enempää autokimppuu mennyt ja sisällä ja vielä perhekaasteen aikaa. Ja huomenna kanssa vapaa päivä. Mä olin eilen töissä lauantaina tosiaan ja huomenna maanantai vapaa päivä. Niin katsotaan mitä saadaan sitten mahdollisesti autokanssa aikaiseksi. Mukavat vallit tähän. Kertynyt. Mukavasti tuli taas tätä lunta lisää tässä pari päivän aikana. Ei sitä ollut kuin viikko, kun kaikki oli niin kuin katolta sulanneet ja asfaltti pilkotti täältä niin kuin pihan puolelta, mutta kyllä sitä aika paljon tulee sitten kerrallaan, kun tulee. Ei malta millään ottaa kevättä ja kesää. Nappaan tässä saman nyt puita sisälle, kun kerta tässä ulkona on. Sulla. Mallistolla joka aamu. Tätä meillä on nykyään joka aamu. Penkku menee tosta päiväkotiin nyt ja mitä me päiväkodin jälkeen tehdään? Syö palkkana kakku. Moikka! Vähän kostea sieltä sisältä. Täydellinen. Mä oon joskus aikaisemminkin sanonut, mutta Inka tekemä porkkana kakku on kyllä parasta. Mm.
tänään tosiaan maanantai ja mulla on vapaa päivä. Inka heitti Benku aamulla tonne päiväkotiin ja lähdetään nyt hakemaan ja mennään tonne Hyvinkäälle päin. Käydään siellä päin sitten syömässä ja käyn sitten hakemassa puuillossa sitä kangasliimaa vielä. Eli sitä liimaspreitä siihen ovipahvin verhoiluun. Laita jalkaan. Mitä ukko? Eka kertaa hakemaan. Onks hyvä? Joo. Toinen vetää kurkkuu. Nyt on syöty, Benkku sai tämmöset poletit. Tuossa on joku peliautomaatti, niin käydään kokeilla. Käytiin tosiaan tuossa Hyvinkään Amarillossa ja oli todella hyvää asiakaspalvelua. Oli yksi miespuolinen tarjoilija, niin kiitos vielä siitä. Me lähdetään nyt jatkaa tuonne puuilolle. Mä käyn hakemassa sieltä sen liimaspray ja lähdetään jatkaa kotiin päin. Sitten ostin tämmöstä nauhaa kansia. Mä näytän teille tuossa myöhemmin tallipuolelle, että mihin tarkoitukseen mä tätä nauhaa ostin. Kokeilen nyt alkuun, että onnistuuko se edes, mitä mulla on suunnitelmissa. Me aloitetaan unikoulu. Tänään aloitetaan unikoulu sulle. Mitä on unikoulu? Kerrot sä. Koko. Ei, nyt ei katsota koko melonia. Joo, eli Bella on nyt niinku vuoden ja 4 kuukauden ikäinen ja me ei olla aluksi tai aikaisemmin koettu tarpeelliseksi pitää mitään unikoulua tai vastaavaa. Ja Bella on tuossa öisinkin syönyt sitten ihan niinku maitoa. Ajateltiin, että nyt pidettäis unikoulu. Menee sillä lailla, että Bella nukkuu siis omassa sängyssä. Se on nukkunut koko ajan omassa sängyssä. Paitsi nyt viimeksi, kun me käytiin Järvisydämessä 2 yötä, niin sen jälkeen silloin tuli joku vaihe, että se pakko päästä meidän sänkyyn tyyliin nukkumaan. Tai ei niinku viihdy omassa sängyssä. Ja nyt pitää päästä siitä rutiinista pois ja se, että se nukkuisi ihan omassa sängyssä ilman, että se yöllä herää syömäänkään. Eli se on meidän tämän päivän niinku tehtävä, että tänään aloitetaan ja 7 päivää tämä niinku kestäisi. Ja katsotaan minkälaisilla yöunilla tässä sitten pärjätään. Mä oon itse valmis ja avoimin mielin. Meen tähän nyt mukaan. Tiedän, että tässä tulee varmaan aika rankkaa. Mutta katsotaan, mitä tää yö tuo tullessaan. Otin puuilosta samalla sitten korvatulpa tinkalle. Mä lupasin tässä hoitaa tää unikoulu ja katsotaan, miten hyvin mä osaan pitää lupauksista kiinni. Me todennäköisesti nyt tehdään sillä lailla, että Bellahan menee omaa sänkyyn nukkumaan ilman ongelmia, eli siinä ei ole niinku mitään ongelmaa meille. Pari tunnin päästä se sitten herää ja yleensä se on halunnut niinku iltamaidot siinä. Mutta nyt ei anneta sitä iltamaitoa, vaan se menee sillä lailla, että se saa itkeä siinä 2 minuuttia, sit mennään sinne, sanotaan muutamat sanat ja lähdetään pois. Ja sitten taas niin kauan tehdään tätä samaa rumpaa, kun se nukahtaa. Tällä 2 minuutilla nyt mennään tää eka yö. Ja sitten seuraavat yöt, se on sitten todennäköisesti varmaan 3 minuuttia ja 4 minuuttia, 5 minuuttia sitten jossain vaiheessa. Mutta katsotaan, miten tää eka yö menee, niin sitten osaa sanoa tarkemmin. Mutta siinä on sitten vähän niinku osvittaa, että mitä tää on tarkemmin. Ja tästäkin aiheesta on tosi paljon tehty videoita tänne YouTube-puolelle, ketkä enemmän tekee sitä lapsiarjesta videoita, niin mä en sen tarkemmin syvenny siihen. Katsotaan, miten me pärjätään. Nää on aika huono. Huono. Kuulen kaiken niin sellaista. Bella, kun menee tuossa nukkuun, niin mä menen tuonne tallipuolelle vielä. Ja todennäköisesti niin kauan on sitten tallilla, kun se herää eka kerran ja sitten mä tuun sitä hoitamaan. Ja, ja se, miksi mä hoidan, on ihan sen takia, koska mä tiedän, että Inka ei pysty siihen, että ei sitä niin ottaa syliä sieltä, niin mä hoidan se sillä lailla, että mä en nappaa sitä syliä. Siihenkin on monta eri tyyliä, että mitä sitä hoidetaan, mutta me tehdään se sillä lailla, että me otetaan niinku kontaktia lapseen. Vaan me sanotaan ne muutamat sanat ja lähdetään pois. Mulla on sit tossa vihko, mihin mä aion merkata kaikki niinku, että monet se meni nukkumaan, monet se herää syöllä ja monta kertaa siellä joutui käymään ja kaikki niinku vaiheet siihen ja laittaa ne ajat ylös, niin sitten osaa vähän vertailla. Tähän video ei todellakaan tuu sitten kaikki nämä 7 päivää, vaan varmasti sitten seuraavalla videolla kerro sitten enempi asiasta. Mutta tsekataan. Laitoin tuohon Bella huoneeseen kameran kanssa, niin näkee sitten, että jos se käy nukkumaan, niin sitten tietää myös itse, että uskaltaa käydä nukkumaan.
No niin, se on menoa nyt. Oletko valmis? Joo, nyt meni tosiaan Bella tuosta sänkyyn ja mä tulin tänne tallipuolelle. Tein sen aikaa mitä tässä ihin ja tää kyseinen nauha minkä mä ostin, tää on niinku materiaaliltaan tämmöstä kumista. Ja mä näytän nyt seuraavaksi mitä mulla oli aikomus täällä niinku kokeilla. Eli tässä kun nää ovipahvin verhoilut on niinku vaihdettu ja tää osa ei lähde tästä pahvista niinku erikseen irti. Ja tuota kangasta kun tohon laittelee, niin tosta nyt näkee tätä reunaa tuolta. Et se ei ole niinku niin siisti mitä haluaisi olevan, eli jos tää niinku lähtisi irti, niin sit sen kankaan veisi niinku sinne taakse ja laittaisi ton niinku paikolleen. Vaan tää on niinku muottina tässä niinku umpinainen. Mä en halua, että tässä mistään niinku välistä näkyy mitään niinku ylimääräistä. Mä ajattelin, että tämän nauhan, eli mä tekisin ton aloitus- ja lopetuskohan tonne jonnekin piiloon, niin tänne kun painaa tonne väliin, niin sit saa kokonaan niinku ton piilotettu, eli ei jää mitään tämmöstä täältä näkyviin. Näette varmaan, että mitä mä tässä niinku haen takaa. Katsotaan sitten, kun se on kokonaan tuohon vedetty. Joo, eli nyt näette, kun on tuossa paikallaan. Eli tuossa nyt tuo nauha välissä. Ja se, mistä se on niinku yhdistetty, tässä tuolla kohtaa. Aika tarkkaan saa katsoa, että huomaa ton niinku tosta. Mut joo, eli ton näköinen se. Sain ton tiivisteen tuosta laitettuun, niin menen nyt tonne sisälle, koska toi Bella ei nyt nukahtanutkaan sillä lailla, mitä se on aikaisemmin niin kuin nukahtanut. Mä veikkaan, että tässä nyt tää yksi viikko, mikä on ollut, että se on ollut niinku... No, se on aina saanut silleen tahtonsa läpi, että jos silloin se on rupenut itkeä siellä sängyssä ja näin edespäin, niin se on otettu sieltä ja se ei niinku halua sinne millään takas, koska se rupeaa vaan itkeä ja huutaa, niin sit se on otettu niinku meidän sänkyyn ja ollaan oltu hereillä ja sit se on niinku nukahtanut meidän sänkyyn. Mä veikkaan, että se haluaa nyt sitä omaa tahtoa koko ajan niinku läpi ja nyt se ei mennytkään sitten nukkuu niinku aikaisemmin se on mennyt aina. Niin mä menen nyt sisälle ja hoitaa ja katsotaan mitä tästä työstä oikein tulee. Enkä edes muista nyt, että onko tässä niinku vuoden ja 4 kuukauden aikana ollut yhtään niinku semmoista yötä putkea, että tuossa on nukuttu niinku ihan alusta loppuun, ellei ole ollut siis jossain niinku poissa kotoota tai sillä lailla tinkaa sitten hoitanut koko yön. Toivottavasti täällä on jotain merkitystä ja vaikutusta sitten. Joo, eli tosiaan Inka kävi nyt yhden kerran siellä. Se oli heittänyt kaikki niinku pehmolelut lattialle, niin Inka otti ne pehmolelut heitti siihen ja sanoi ne muutamat sanat siinä sitten silleen ja lähti pois. Kello on nyt 8:30 ja pari minuuttia sitten todennäköisesti nyt nukahti. Ja katsotaan sitten monelta seuraavan kerran. Mä käyn nyt suihkussa ja mulla on yksi sarja tossa kesken, niin mä katson sitten sitä vähän aikaa ja ei mulla muuta palata. Tuossa sulla aamukahvi oli niin rankka yö takana. Kesä. No niin, kerrot sä, että minkälainen yö on ollut takana. Bella nukahti silloin eka kerran 8:30 aika lailla. Mä menin itse nukkumaan sitten 10:00, Inka meni vähän aikaisemmin ja herättiin tosiaan sitten ekaa kertaa vasta 5:00. Se kiitis siinä 5 aikaa, oli semmoista pientä vähän tuommoista unista itkuu. Ei siis mitenkään itkenyt kunnolla, vaan siis 15 minuuttia pyöri siinä ja sitten nukahti uudelleen ja nyt 6:40 sitten heräs. Semmonen oli meidän ensimmäinen yö, ettei tarvinnut oikeastaan herätä ollenkaan ja varmaan voisin väittää, että melkein paras yö ikinä. Saa nähdä, miten sitten toi seuraava yö, että onko se ihan vastakohta. Työpäivä takana, lumityöt tehty, Inka väänsi just ruuaa ja me valmistaudutaan sitten tuohon seuraavaan yöhön. Mä toivon, että se olisi yhtä easy kuin viime yö, mutta mä vähän epäilen. En usko, että toista tuommoista työtä tulee heti perään. Mutta saa nähdä, mitä tulemaa tulee. Ja jos kiinnostaa, niin GTI Magazinella on toi finaaliäänestys, Brevis on siellä mukana, eli toi mun lehtijuttu, mikä oli messissä. Et jos kiinnostaa, niin käykää ihmeessä äänestämässä teidän suosikkiin. Ei ole siis pakko valita Brevistä, vaan näistä 10 joku suosikki. IG:stä löytyy myös toi linkki, mistä pääsee, ja sitten siellä arvotaan BC Racingin alusta sarjaa. Wow!
No niin, kello on nyt 8 ja tää tyttö menee nyt sänkyyn. Katsotaan kauan menee, että se nukahtaa ja tsekataan, miten tää kakkosyö menee. Toinen yö on nyt niinku takana ja mä en oikeesti tiedä mitä helvettiä tossa tapahtunut, mutta tää tyttö nukkui niinku yöputkeen. Mä olin oikeesti sata varma, että tää toinen yö ei tuu ole samanlainen, mutta tää oli nyt vielä parempi, että tästä on vaikea laittaa paremmaksi. Mä itse heräsin 5 aikaa, mä en oo tottunut, että ois niinku nukkunut putkeen pitkään, niin tota se tuntuu oudolta. Mut sit nukuin siihen 5:15 ja heräsin ja sitten paljastaa kello nyt on. Kello 6:55, niin ei voi olla kuin tyytyväinen. Katsotaan, mitä seuraavat päivät sitten tulee menemään. Ja kaiken lisäksi tällä on vielä niinku hampaita koko ajan puskee lisää ja lisää ja lisää. Niin luultiin, että sekin niinku hankaloittaisi tuota hommaa, mutta ei vissiin. No niin, siellä on akkuja ja vähän kanistereja ja työkaluja. Lähdetään. Joo, eli tuonne sataman puolelle on nyt tullut 3 konttia, siellä on sitten uusia autoja. Japanin päässä on ollut aika vähissä noin laivapaikat, niin ne on ollut pakko tulla sitten kontilla. Me käydään sitten tsekkaamassa niiden tilanne ja laitetaan ne siihen kuntoon, että kuljetusyhtiöt voi hakea auto tänne meille Vantaalle. Joo, eli merikontissa nämä on tullut ja katsotaan vähän läpi, että minkälaista kalustoa sieltä oikein tuli meille. Ja siinä on ensimmäinen Toyota BB ja näissähän on renkaat tyhjänä, koska tilaa saadaan silleen enemmän ja osista on otettu renkaat pois, että ne mahtuu sinne konttiin sitten paremmin. Siinä on meillä toinen BB, kolmas, manteet kyydissä, ne me hoidetaan sinne alle, 4. BB, Subaru Levorgi 2-litrasella turbokoneella, 2.4-litrainen bensa-alkaan. Toyota Altech RS200, Legacy, hybridi Alphardi, Toyota Rumioni ja sitten hybridi Alphardi siinä. Kaikista yksilöistä on nyt otettu noin lakanat ja viltit pois päältä, mitkä siinä oli suojana. Konepellit avattu, vaihdetaan akut sinne, laitetaan polttoainetta autoihin, tsekataan kaikki avaimet sieltä. Sitten laitetaan kyydistä vanteet alle, täytetään renkaat ja kaikki silleen valmiiksi. Et sitten kun sieltä tulee kuljetusauto hakemaan, niin silloin sitten suora reitti autokyytiin. Nyt olisi kaikki akut vaihdettu. Ja seuraavaksi mä käyn avaimet läpi ja laitan noin avainkyltit niihin. Pakko arvostaa niitä työntekijöitä, jotka lastaa näitä kontteihin ja purkaa niitä sieltä. Siinä on varmasti niinku paljon hommaa. Nyt ois niinku valmista ja nää tulee sitten illalla kuljetuksella. Yllättävän nopeasti meni kolmisteen nää. Jos joku näistä yksilöistä kiinnostaa, niin voit laittaa koodiin, niin laittaa tarkemmat speksit tulemaan ja lisäkuvia tarvittaessa. Me tehdään lähtöä nyt tästä hallista, niin me saatiin autot kuntoon. Kuorma saapukin nyt tähän tontille ja siitä tulee kolmas auto ulos, eli tää Toyota Altech. Siellä on noin hybridi Alphard kyydissä ja neliveto Rumioni. Tänään kuski käy hakemassa sit vielä toisen setin, eli ne loput autot. Siinä onkin sitten ensimmäiset jo sisällä. Näihin sitten seuraavaksi noi siirtokilvet paikoilleen. Joo, kuljettaja kävikin tuomassa nyt nämä loput autot. Ne on tuossa noin. Ja nää nyt sisälle ja niihin ruvetaan duunaamaan sitten valamuutoksiin ja huoltorundille ja katsastusrundille. Tai siis joo, anyways, hoidetaan myyntiin asti valmiiksi. Meillä olisi tänään niinku kolmas päivä edessä. Ei noita aikaisempia päiviä oikein ole voinut niinku laskea päiviksi, koska me ei ollut oikeasti joudut tekemään mitään. Mutta anyway, se aloitettiin pari päivää sitten ja kokeillaan nyt. Ja katsotaan, mitä tämä kolmas päivä menee. Saa nähdä, pidän ajan tasa. Kello on tällä hetkellä 2:50. Bella heräsi tossa 10:50. Ja sen jälkeen siinä on ollut semmoista pitkää semmoista asennon hakemista ja itkemistä ja sit se on siitä vähän sitten kasvanut ja voimistunut ja nyt mä oon varmaan siellä 5 kertaa käynytkin. Se just laske vähän aikaa ja sit käyn uudestaan sanomassa ne muutamat sanat ja
tarttuu pois. Eli me ollaan nyt sillä parilla minuutilla otettu, kun ei olla päässyt kahteen päivään, tai silloin kun aloitettiin, ei olla päässyt kertaakaan käymään, niin toisaalta ihan hyvä, että nyt tää tuli eteen, että pääsee niinku opettaa sitä. Mut joo, katsotaan, monet tästä pääsee sitten nukkumaan. Joo, eli tosiaan Bella nyt heräsi sen yhden kerran yöllä. Se heräsi kello 10:50. Ja eka kertaa me sitten käytiin siellä huoneessa 2:02. Ja me käytiin yhteensä sitten 6 kertaa ton 10:50 välillä ja kello 2:50 välillä. Eli Bella sitten nukahti kello 3:25. Yli 2 tuntia se oli hereillä ja piti jotain itkua. Ja aina välillä hiljeni ja sitten aina välillä sitten taas rupesi itkeä ja huutaa ja sitten otettiin taas aikaa ja näin edespäin. Ja... Mut joo, saatiin se nukkumaan. Tyytyväinen siihen, että sain niinku oikeasti nyt yhden semmoisen päivän, että pääs opettamaan ton sillä tavalla, että sinne ei niinku mee tai anna maitoa, että se jatkaisi nukkumista. Katsotaan, mitä seuraava yö tuu tullessaan. Mut joo, mä lähden nyt töihin päin ja tää video oli tällä kertaa tässä. Ensi videolla sitten jatketaan mihin jäätiin ja hei, iso kiitos kun katsoit video tähänkin asti ja ei mulla oikeastaan muuta. Moro!